Taas ollaan tässä. Aloitetaan jäätelöllä. Ne rupee mielikin paranee. No niin, taas ollaan tässä Torremolinos Centrossa. Ja kävellään Renfelle. Tosta San Miguelia kävelykatua tonne alas. Kello on 12. Päivällä tää on ihan täynnä porukkaa. Täällä on vähän sen puolipilvinen ilma, sillä me otettiinkin tää kävelyretki tää. Mutta hyvin täällä porukkaa on liikkeellä, rupee turistit tulee jo. Täällä on oikein ruuhkaa, me ei päästä eteenpäinkään kun täällä on jengiä. On ihan pimeästi. Tuollahan toi Renfe-asema näkyy. Jos me sinne jollain päästään tästä. No niin, nyt rupes vähän vetää. No niin. No niin, kyllä me keretään. Tosta se menee. No niin, pieni häiriö oli siinä. Ei muuta kuin lippu sisään. Tosta tulee ylös. Noin. Suoraan kato. Tällainen hyvin tosi nappiin nappati tää. Ja jatketaan. No niin, päästiin Renfeen. Tuolta näkee tuolta näytöltä hyvin aina mikä on seuraava asema ja muuta. No niin. Nyt me ollaan täällä Penan asemalla. Noustaan ylös. Tosta näitä portaita. No niin. Käveltiin täältä Penan asemalta ulos. Ollaan vähän niin kuin Penan keskustassa, kun oikein tuolta pääsis. Niin se on vielä vähän tiukkaa tää linja, mutta kyllä se siitä lähtee. Tästä lähdetään tonne kävelykatua tonne vasemmalle. Tosta näkyy palmuja tuolta välistä. Ton naisen naaman vierestä on toi mainos tossa, niin sen sieltä lähdetään alaspäin. Kohti Penan satamaa. Näin. Lähdetään tästä alaspäin. Tässä on tämmönen kiva kävelykatu, palmukuja. Tässä voi ottaa drinkkiä ja kahvia matkalla. Tää on ihan mukava niinku kävelyretki noin muutenkin. Jos haluaa lähteä drinkkiä ottaa, niin tää on kyllä hyvä retki. Ei ollut kunnon varjopaikkaa, niin emme siihen sitten mentykään. Täytyy sitten ruveta kohta taas navigoimaan, että mihin me joudutaan, mutta kyllä me täältä ennenkin ollaan päästy sinne. Jostain mennään. No niin, nyt me ollaan tässä vähän niinku täällä toisella laidassa tätä puistoa. Täällä on aina tää Tivoli. Täällä on taas Tivoli niinku täällä oikeassa laidassa tätä puistoa. Törmäysautoja ja kaikkea on. Ne asuu tässä näin. Tivolimiehet. Niillä on tässä nää vehkeensä. Tässä tuossa. Mä melkein kävelen puita päin. Joten tätä vaan reunaa jatkaa, niin kohta tulee portti, pääsee tonne lintupuistoon. Näin. Tässä tää rupee olee. Tästä portista sisään. Täällä on päitä. Irtopäitä nurmikolla. Parikin kappaletta heti tässä. Tuollakin on pää. Täällä on taidetta niinku lintuja ja kaikkea. Kauhean kokoinen pää. Tässä on pari päätä. Tää on varmaan tää avaruusolioiden päitä, mitä on tippunut tuolta ylhäältä. Ne on jätetty tähän vaan. Ei ne näykään mitään. Minnekäs toi ja tonne.
Täällä on kanoja vapaana. Ja kukkoja, kukokkiekuu ja paareja. Mennään tänne. Täällä on näitä kaiken näköisiä vesiputouksia. Ja täällä oli erikoisreitti. Sitten täällä on tämmösiä. Täällä on tämmösiä. Täällä on sivussa tämmösiä kaikkia. Täällä on joutsenia. Täällä niinku tuon takana, kun tosta jatkaa tonne, niin siellä on kaktuksia ihan mielettömästi. Katsotaan toiseen suuntaan kohta. Täällä on kaiken näköistä lapsille tämmösiä kaikennäköisiä putkeja ja systeemeitä. Sitten on kaikennäköisiä eläimiä. Aina ennen ollut näissä aitauksissa, mutta mä en tiedä missä ne on. Kanalle ei kannata alkaa, se voittaa. Jonnekin ne on karannut. Tuolla on jotain. Mitä ne sitten onkaan? Jotain pampeja. Täällä on kanoja joka puolella ollut. Ja kanejakin täällä näkee. No jossain karoksissa. On täällä liian kuuma vai mikä on? Tänään on mennyt piiloon. Täälläkin on jotain lammikkoja. Kukot huutaa kyllä. Ne tuolla menee ainakin. Tuolta löydetään kukkoja ja kaikkea. Se on hauskaa tuolla kanalle. Koska kukko on se, joka tulee päälle. Niin ja hakkaa se. Ja hakkaa. Kanalle tulee noin. Tossa on ainakin yksi kukko. Se on kukko. Tossa toinen. Tää on kolmas. Kumpi se on, joka alkaa päällä käypää? Siis Kukko käy päälle. ja kukkohan on toi siis ruskea. Niin on. Tossa. Toi musta on kana. Se voi tulla päälle. Onks toi musta kana? Joo. Kato, nää on täällä tiukkana. Tuleeko se nyt tänne? Se tulee tänne. Ei, se menee tuonne puskaan. No saa helposti aina kanssa. Oho. Tässä on se tyttöystävä. Kuka voittaa helposti? Täältä tulee lisää porukkaa. Kuka voittaa helposti, kun potkaisee sitä? Nää tuli kaikki tähän nyt kattelee. Ei näitä ruveta potkii. Niin, mutta jos se käy päälle. No niin. No niin, tuu nyt tänne näin. Ei se voi syömään. Me jatketaan tonne päin. Mennään tonne. Tuo alhaalla on tuo isompi lampi. Niin, mutta kun Ihan kaikkia kilpikonnia ja kaikkea. Tässä on hienoja palmuut ja kaikkea. Täällä on tämmöitä erikoisreittejä. Tämähän on ihan ilmanen mesta, että tää on sillä lailla hyvä. Tää ei mikään... Vähän jotain vaahtoa tulee, mutta hienoja paikkoja. Ja täälläkin on torsat sitten. Tää on niinku torsien tuo toinenkin. Tuo kolmaskin. Tää menee tonne lampeen, joka näkyy tuolla. Sinne mennään nyt. No niin. Tässä on semmonen katsomolaitureita tässä. Me lähdetään niinku tosta meneen tonne päin ja sieltä pääsee hienosti rantaan tuolta ulos täältä puistosta sitten. Tässäkin on joutsenia ja kaiken näköistä yleensä. Siellähän niitä joutsenia olikin jo. Linssilude. En tiedä näkyykö, mutta tässä on useasti niitä kilpikonnia. Yritetään saada semmonen jostain. Tuolla menee yksi, mutta eihän sitä näy tässä varmaan. Tossa on montakin. Tuolta se tulee tonne sitten alas. Noista mä otin valokuvan justiin. Ne halusi, että mä otan valokuvan niistä. Näkyykö täällä mitään?
Kyllä nyt on likasta vettä. Siinä on höyhenet vaan jäänyt jostain, se on syöty. Ei näy kilpikonnia. Toi on joku nokikana. Sukelsipa, mikä toi on? Joutsenet tulee sieltä. Ai jaa, se pelästytettiin ja se sorsa pois sitten. No on hienon värisiä. Tiedä sitten mitä ne on. Täällä oli keokätkä, mutta nykyään ei enää oo. En tiedä, vaikka oiskin taas. Tässä katoin, niin ei näkynyt. Sitten täällä on tämmösiä reenausvehkeitä täällä Espanjassa joka puolella. Kaiken näköisiä hämäriä. Ja tuolla lisää noita vielä tuolla. Tuossa on noita kilpikonniakin hirveä määrä. Näkyykö, onnistuuko tämmönen zoomaaminen tällä? Tossa niitä kivellä on, mutta ei tää mitään zoomaa tää. No niitä tuossa vedessäkin 2 kappaletta, mutta ei ne erotu ehkä sitten. Onko nää joutsenteesti talo niinku? Ja täällä on vuokralla kaiken näköisiä tämmöttiä ja sähkökiinan veivauksia jotain nää on. En tiedä mitä maksaa. Tässä on nämä myynnissä leipääkin, jos haluaa ruokkia noita lintuja. Meilläkin on leipää mukana, mutta se on parempaan tarkoitukseen. Näette kohta. Niin. Saanko mä vetää tota? Het. No. Miksi? Tästä päästään rantakatua kohti. Tästä tää tulee suoraan mäkeen alas, niin pääsee tuohon rantakadulle, kun lähtee. Tästä vasemmalle pääsee sinne Penanmarenan asemalle tai tänne satamaan. Me pysähdyttiin tähän liikenneympyrän viereen baariin vähän tankkaa. Rupes tulee hiki. Hieno pullo, pissu ja sammikeliä. Sitten tulee sandwich mixto vielä. Ja saadaan vähän voimia. No niin, nyt on saatu taas Mikelin ihmejuomaa. 1 pullo ja toastia. Tossa on toi. Tästä lähdetään tonne päin. Nyt päästään tonne Penanmarenan satamaan. Tää on ihan hienoa mestaa kyllä. Täällä on kyllä kaiken näköistä ja paljon muita piisaa. Ja Porscheja huimii. No niin, tästä sitten laskeuduttiin tähän. Poika haluaisi heti uimaa. Tästä tää menee tää rantakatu tonne. Mennäänkö me nyt tässä jo? Vai mennäänkö vähän matkan päästä? Niin on. Kävellään tonne. Siitä on vaikea kävellä. Tää vaan jatkuu tää ranta koko ajan. Nää myy nää tummat kaverit täällä. Tällä nää niin kuin on töissä. Näin otkuu vaan kahvioissa. Täällä on ihan täällä niinku turhaa porukkaa on ikinä turisteja ja työntekijöitä. No niin, nyt rupee pena näkyy. Ja tää on aika pitkä tää rantakatu. Tätä saa kyllä vetää. Tässä joutuu kyllä nesteyttämään pari kertaa aina kun ollaan torressa. Nyt ruvetaan lähenee jo penaa, mutta mennään tuota ranta-alakautta. Oikastaan täältä palmujen alta. Ollaan ilman paitaa koko porukka jo. Vaikka on tällä vaimokkeella tietysti jotain liiviä vielä päällä, mutta muuten täällä rupeaa olemaan aika kuuma. Mutta kyllä tää tällainen menee. Sitten taas tankataan kohta.
Mutta kohta me ollaan siinä satamassa. Tossa. Tässä jotain jalkapallokenttiä ja jotain. Linssilude. No niin. Taas mennään. Kyllä nää palmumettät, niin kyllä nää jotenkin sen kuusimettän voittaa, kun ei oo hyttysiä eikä mitään. Mennään vähän reenaan välillä. Hauperi kuntoon. Tuo auringonottajat. Tuo niitä on lisää. Tossa jotain suomalaisia. Hotelli Trintonia ja kaikkea. Playa Torre Bermeja. Niinku paikan nimi. Tästä me päästään. Täällä on tää paikallinen Sea Life, mikä näkyy tuolta välistä. Ei oo kyllä kummonen se. Mennään tästä tosta. Ei, mutta se menee kiertää sitten tonne. Tosta päästään suoraan ton sataman läpi. Niin on surkea Sea Life. Tämä sanoin kanssa, että oli. Ei ollut mitään isoja haita eikä mitään, vaikka kuvassa näkyy. No niin, tästä päästiin tänne satamaltaaseen. Tää on kyllä ihan hieno. On täällä ihan hienoja veneitä ja taloja. Tää on kumminkin paikallistaan niinku peppuaukisten veneitä. Puolesta Paanosin retki, siellä on ne kunnon veneet, senkin voisi tehdä joku kerta. Tuossa on toi niinku saari, tuolta menee silta, toi keskellä noi talot on niinku saari. Tonne suuntaan lähetään jatkaa. Tää on kaloja täynnä. Tää satama. Mennään syöttää niitä, sitä varten meillä oli sitä leipää, että nähdään kun nuo rupee syömään, ne on hanakoita ton leivän perään. Mennään tosta tonne päin, noiden työmiesten ohi tosta tonne. Täällä nää vaan juo samppaniaa veneissään ja elää tätä luksuselämää. Huhun mukaan tässä samassa talossa oli Siltsulla sillan päällä kämppä jossain näistä taloista. Kohta mennään täällä, myydään kaikenlaisia venemattoja, nää yrittää tyrkyttää kaiken näköistä systeemiä on. No nyt mennään syöttämään kaloja. No niin, nyt rupee tulee kalaa. Heitellään vähän leipää tohon noin. Ja kuinka tää näkee, että kyllä sitä rupee tuleen sitä kalaa. Kauheeta. Tuohon saa heittää kuinka paljon se sitä vaan katoo sinne. Näitä on niinku kunnolla tässä näitä. Täällä on onkiminen kielletty täällä satamassa. Mä en tiedä voisiko noita syödä. Kai no mikä jottei. Joko meidän meni? Heitä vaan. Kyllä ne vetää laakista niin kaikki. Tiedä kuinka tuli videolle, mutta toivotaan, että se näkee näin. Tää on ihan hyvä ottaa leipää mukaan ja heitellä, kun ne innoissaan syönään vaikka kuinka paljon. Täällä on tämmösiä kivoja pieniä kahviloita joka puolella ja kaiken näköisiä kauppoja, jäätölöä. Noin meni nyt kattoo jotain paitaa tuolla. Saa nähdä mitä tulee. Turistiveneitä tulee ja menee, tuokin tommonen katamaraani on ja sitten vanhan tyyppinen laiva lähtee tosi kierrokselle.
Täällä ruuhkaan asti hässäkkää vaan kiihtyy kohti heinäkuuta. Tuollakin aika hyvin porukkaa kumminkin katamaran. Toikin tuli justiin. Täältä sitten laukkua ja kun tästä jatketaan tänne päin kohti Karihuolaa. Siinä turistit odottaa, että myydään alus täyteen, sitten lähdetään vasta. Täällä on tääkin tämmönen vanhan tyyppinen, tuossa on toinen. Täällä on tosi erikoisia, nää virittelee tätä yhtä isoa tässä käyntiin. Tuossa on tommonen silta tonne saarelle, millä mennään noihin kämppiin. Tässä on niiden vesiskootterit sitten jonossa varmaan. Niillä on omat parkkipaikat tohon. Ja no on kuvaa seinässä ja näin kun tonne päin. Tuntuu hyvin olevan myynnissä näitä veneitä tässä. Ollaan tultu tuolta satamasta ja tästä lähtee lautta Fuengirolaan. Semmonen glassbottomi, lasipohja aika onneton on kyllä sekin sellainen pieni lasi, mutta se on niinku näitä delfiinejä pongataan. Mä oon muutaman kerran mennyt sillä ja kerran nähnytkin vielä delfiinejä, että ei se huono retki oo sekään. Tästä se lähtee. Tosta noin, jos kiinnostaa mennä, niin tosta myy lippuja tosta koijusta. Ei muuta kuin sinne. Niin. Tällä reunalla on näitä ravintoloita. Tässä on niinku yöelämää. Kalipon lempinimi on Kaljapipo. Kaljapipo. Okei. Aispaaria ja tässä on sitten lumimies ja jääkarhua ja kaikkea. Paadekapas, diskoa ja täällä nähtävästi aika vähän tullut diskoissa kyllä käytyä täällä. Tässä on fifiä, verkkoa. Tässä oli joskus jossain kebabbi, mutta se on mennyt konkkaan se kebabbi. Siinä oli ihan hyvät kebabit. No niin, nyt jätetään Penalmanenan satama taakse ja lähdetään tästä Karihuolan suoraan tonne Torreen kohti. Tää on aika tuskien taivaalla, jos täällä näin lämmin on, että joutuu menemään tonne sisäkujalle välillä. Minneköhän tuo mamma meni? Jonnekin kauppaa. Ja me jatketaan tänne päin. Tää on biitsiä koko matka. Biitsiä, palmuja ja paareja. Hyvää hommaa. Kaiken näköisiä nämä taiteilijat vääntää tänne. Onko hieno? Oo. Siinä on Simpson. Joo. No niin, nyt on taas jäätölöt ladattu. Tällekin ajalle heitettiin vintsa kumminkin, että saa jatkaa taidettaan. Simpsonit on siinä. No niin, sitten taas jatketaan kohti Torrea. Joo. Täällä on niinku nörtille löytyy Free Fifi Beach Servicekin. Jos tarvii tulla tähän rannalle surffaan, niin sekin onnistuu. Noin vaan karkaa ja se on joku rätti päässä jo. Täällä on aika lämmin. Kohta pääsee tonne välikaruille, siellä paistaa aurinko suoraan päähän, niin helpottaa vähän. Tässä on näitä kalaravintoloita. Kioskia on ja hotellia jonossa näitä hotelleja, niin sanoo jumaltaa tossa hollilla. Ei kun tonne päin. Täällä tekee noita kaloja tossa
Hiilostaa välillä vähän palmumettää ja vähän papukaijoja siellä vikisee. Ollaan vielä puolessa välissäkään, tää on aika raskasta ja suora vetää, mutta kaikennäköisiä ilmapalloja tekee kaveri. Tuosta yrittää tehdä aika ison sai tosta tehtyä. Kauheen kokoinen ilmapallo. Hei, varo se nappaa sut. Ai kun jatketaan. No niin. Nyt mennään palmumettää. Sardiineja siinä tulossa. Poika haluaa uimaan, niin mennään tänne palmumettään. Mä voin olla varjossa. Mulla on jalka vähän kipeä. Pieni haavahomma. Mätti putoo pois jalka, niin mä piti mennä uimaan. Me mennään tonne. Haluatko repu? Mäkin otan vaan uikkaa. Tänne näin. Voidaan mennä tänne niin palmun alle. Päästään uimaan. No niin, nyt on uitu ja suihkuteltu tuolla. Hieka pois jaloista. Ja päästään jatkaa tonne päin. Siinä on kato sähkömopoja jonossa. Onko ne vuokraamo vai joku porukka tullut niillä? Tässä on nää. Mikä se lisko iso? Tää on skootterin vuokraamo. Varaani. Ai varaani lisko. Tuosta nyt pitäis päästä tonne läpi tonne toiselle sisäkujalle. Voitais taas tankata jotain välillä. Tää yksi luke. Se oli se hyvä näyttö, jonka mä näytin. Joo. Se on siinä. Jostain välistä pujahdetaan, niin mennään tankkaan. No niin, tästä päästään. Mennään tosta tonne. Mennään tästä rannalta pois. Varjokujalle. Täällä on sitten ravintoloita ja kauppoja. Tossa on kopas varjada. Heti helpottaa vähän, vaikka kyllä täälläkin aurinko paistaa aika suoraan päältä. Mennään tonne päin. Tää on näitä pieniä ravintoloita täynnä tää kävelykatu. Aika pitkään. No niin. Nyt on taas tankkauksen aika. Kyllä pieni on Coca-Cola-pullo. Tässä on 237 millilitraa. Niin on. San Miguelissä on kumminkin onneksi ihan kunnolla. Ne jäädytetyt lasit ja kaikki. Ja Aquacon kaassi on vielä tuolla. On kaas. Kaasulla. Ja Cafe Complex vielä. Otettiin tämmönen pikkukuja tähän näin. Tässä on hyvä varjo. Voidaan tässä levähtää. Jatketaan kohta. No niin, nyt on tankattu. Coca-Cola, Vissy, kahvi, San Migueli, 7,5 €. Tää oli kallis paikka. Normaalisti pääsee melkein 5. Tosta tipittämisestä en mä tiedä, en mä tälle mitään tippiä jättänyt. Useimmiten mä en jätä. Jos on hyvä paikka, niin sit mä jätän. Nyt me lähdetään jatkaa sitten tonne päin. Ja sillä mennään. Joku laukku mukaan ja menoksi. Isompia ravintoloita, missä on sitten niinku ruokailua. Paellaan näyttää olevan noilla useilla. Tai rapuja syödään tuolla ja jotain kanaa ja kaikkea. Hyvän näköinen paikka.
Tuolla on ranta, sitten tuonne läpi näkyy, niin me mennään tänne päin. Kyllä täällä porukkaa syömässä on. Mutta me jatketaan sitkeästi tänne päin kohti aurinkoa. Ja ei kun menoksi. No niin, nyt tultiin taas tähän rantakadulle. Ei kun torree kohti. On vähän rauhoittunut, täällä sijasta tullut, ihmiset lähtenyt vähän nukkuu. Tuntuu, että on vähän rauhoittunut tää. Tää on tuo rannalla porukkaa kumminkin. Kato, tossa on tommonen free fifikoppi. Sinne voi mennä sitten surffaa. Mitä sä tosta sanot? Mene sinne. Onko se auki sulle? Siellä on free fifi tolla. Tossa on se laite. Tolla pääsee sitten. Näkyykö se tästä? Ihan internetpääte on niinku tossa. Näkyykö se täältä videossa? Ettei siellä Varhanliiton puhelin internetpäätteenä. Sillä pääsee sitten surffaa. Ei kun niin pääsee. Sä et osais käyttää tuosta puhelinta, mikä siellä oli. Mitä roskaa toikin? Niin, mikä lanka siinä oli kiinni. Käs. No niin. Ruvetaan lähenee taas. Toi valkoinen talo tuolla takana. Siellä asuu raikasta miljonääriporukkaa. Mä oon kerran käynyt siellä autotallissa. Siellä oli 9 Ferraria ja Bentleytä ja muita kaiken näköisiä hienoja vehkeitä siinä. Parempi osassa. Kävin vessassa, kullatut hanat, kaikki ei kehdannut kusta sinne vessaan. Oli niin paha paikka. Tosta noin tonne päin. Tuossa kissoja tuossa mutkassa. Ota olla. Täällä on näitä kissoja tässä. Tuossa on yksi. Kattoo kauhuissaan. Tässä näitä on. Tässä on kaiken näköistä. Sehän se meinaa. Se kattoo meitä niinku. Ei, se rupes nukkuun taas. Tuolta kaukaa me tultiin. Koko toi ranta tänne. Mulla on täällä. Ja jatketaan. Kohta tuosta kulman takaa tulee niinku alkaa Torremolinos sitten. Päästään ylöspäin lähtee. Tässä on nää onkijat aina. Tossakin äijä vähän näkyy vaan sieltä, se on siinä. Tässä on enemmänkin näitä onkijoita. Tässä on näitä onkia rivissä. Noin tuo kelluu. Vähän hieno tuo löllytellä. Voi vaan kyllä palaa pahasti. Tiedätkö mitä kalaa näet tästä rykii? Aina tässä jaksaa olla kyttäämässä. Niitä on kuin yksi kissa. Yleensä niitä on tässä enemmänkin. On se niitä 15 miljoonaa. Katsotaan tosta. Nyt aukee täältä toi Torreranta tosta. Rupee hiki lentää oikein. Paljon sulla on akkua? Mä tiedä kyllä sitä ihan. Merivesi bilen. Ei ois. Ai niin, sulla oli se vamma siellä jalassa. Vammainen. Antibioottikuuri varmaan tulee isälle kyllä. Isä on vammainen. No niin. Se ei Homma paranee. Vammaiseksi jos on no joo, jalkavammainen. Jalka pois. Jalka mätiin. Huomenna se kausin nähdään. Niin, mä sanoin oikein. Ranta täynnä porukkaa. Ranta täynnä. Ja tossa on geokätkä. Täältä mun ranta. Tuossa edessä on pongattu geokätkä. No Malaka näkyy tuo ihan takana. Se on niin kuin vähän sumussa ihan takana on Malaka. Se on tossa se, en sano missä kohtaa, mutta siellä se on se geokätkä.
Ai, tosta lähdetään kohta tonne Hei, ylöspäin. sanon, että sun kannattaa etsiä Tuon sen palmumetsän jälkeen. Kannattaa etsiä kallion seinä. Ei saa antaa liian hyviä vinkkejä. No niin, nyt ollaan saavuttu Torremolinokseen. Tosta lähdetään tonne keskustaan ylös. Mennään näistä ekoja rappusia, mukavampi vetää. Tää ei ole niin paahtava. Tässä on varjoa. Helpompi mennä. Otatko sä tän repu? Oi. Tästä mennään tonne ylös. Urheillaan. Tää on kyllä. Eikä ne tonne lopu vielä mikä näkyy. Ei tässä erotukko. Kovaa. Kuntoa vaatii. Tässä rappusillakin on yksi geokätkö. Se on yläpäässä vähän. Näin kuumalla ilmalla niin tää vetää mehu pois. Porukkaa pyörii. Ja kun ylhäällä jatketaan. Tommonen matka tuolta. Kun jatkuu vaan. Penasta kämpyä ja sit mä syön ja menen nettikahvilla. Sitten kotona sanon suoraan uimahalliin kavereitten kanssa. Kuppiin vitosesta. Odotetaan nyt vielä, että päästään koneeseen. Tää on viimeinen päivä täällä. Suomessa on 12 ja 100. Ei oikein kiinnostais lähteä, mutta No mä pääsen uimahalliin ja pelaan kavereitten. kai se täytyy töihin lähteä. Vai pitäisikö ottaa loparit? Ei pitää. No en tiedä, sekä huono olisi. No niin, päästiin rappuset ylös. Ja mä sain suosa tällaisen jojo-homman, jonka mä halusin. Ja sitten tämmönen viuku. Tullaan tähän Tätä hauska heiltä. Atin kulmalle ja Finnpubi on niinku tossa kulman takana. Suomi Siinä on paari. kesälomakana Finnpubi. Joo. Ne lähtee aina kesäksi pois, täällä on liian kuuma. Mutta nyt ne on kyllä varmaan kypsiä siellä Suomessa, kun on ollut 3 viikkoa siellä, tai 2 viikkoa ja pelkkää sadetta on ollut pari viikkoa. Ja me taas lähdetään tästä näin. Mitä reittiä pitkin? Ihan saat päättää. No kahta tosta jatketaan kohti Rio Mesoa. Äiti! Tuolla on se rempeasuma, mistä lähdettiin. Tässä ei istunut se lintu. Nyt mä löysin täältä tällaisen. Mennään tosta vaikka sitten tuon Tää on rempeasuman vierestä. Niin on, koska tää on dikkaushahmo. Täältä ollaan taas tässä. Tosta me lähdetään tonne varjoon. Täällä kyllä nyt on tarpeeksi oltu taas auringossa. Menetään tuota takakautta. Tätä tällainen keskipäivällä taas pitänyt lähteä vähän myöhemmin, mutta me nyt lähdettiin kun oli pilvistä, mutta ne katos ne pilvet sitten. Tää olisi varmaan hyvä lähteä 4 aikaa. Ja istua siinä pitempäänkin baareissa ja drinkeissä. Tää sopii niinku vanhemmillekin ja lapsiperheillekin. Tää kävelymatka. Tuossa on tuo asema, mistä lähdettiin. No niin, Ola. nyt ollaan niinku maalissa taas Rio Mesalla. Nyt sitten niinku pisteet. 7. Mä annan 6. Sanot 6. Mä annan 6 vaan sen takia, koska mä sain kalikon ja siinä mä sain tän hienon tehtävän. Joka saa Suomesta 5 pitäisi etsiä. Okei. Ja ne kestää paremmin. No mikäs pisteet sieltä? 6,5. Tää oli aika kuuma, oli ehkä väärä kellonaika. Se uiminen nosti tätä. Veressä oli hieno käydä. Hei, mäkin annan 6,5 meren. Joo. Meri on aina hieno. Tässä meni semmonen 4,5 tuntia. Kyllä Joo. tää nyt kumminkin aika seikkailua. Mutta ihan kiva. Jos ei ole niin kuuma, niin tää on ihan mukava kävellä.
ja katsella ja ihmetellä. Varsinkin se lintupuisto, se on ihan jees. Ei muuta kuin jatketaan.